Heute ließen Türen Matua und Arvi heute Kautaka. Heute Historia. En sicilia e sia palineita ovat vitse arviointi ja vertais arviointi. Laajemmin pätevä arviointisysteemiä on taite. Toivottu jo kauan. Pätevälle argumentoidulle määrittelylle taiteellisten tuotosten omalaisuudesta on tarvetta. Kyse ei ole kuitenkaan ensisijaisesti taiteen laatustandardien määrittelemisestä, vaan taiteellisen toiminnan omalajisuuden kommunikoimisesta ja kansainvälisestä vertailusta. Monet kysyvät, kuinka taidetta voidaan edes pyrkiä arvioimaan. Taidehan on vapaata ja riippumatonta. Vaarana nähdään myös, että taiteen arvolle sopimattomilla menetelmillä ryhdytään määrittelemään, mikä on hyvää ja mikä huonoa taidetta. Pidän tätä huomattavasti parempana kuin että mittaristo tulisi meille ylhäältä annettuna. Vaikuttavuus se.
kätöksen herättämä huomio. Etenkin kansainväliset palkinnot. Tavoitteena on myös, että kriteeristön pohjalta muutkin kuin taiteen asiantuntijat pystyvät tekemään ja ymmärtämään hallinnollisia taiteen alaa koskevia päätöksiä. Haluamme tarjota myös suurelle taidetta kuluttavalle yleisölle enemmän tietoa hyvän taiteen määrittelemisestä. Kaavamaista rasti ruutun systeemiä kaiken taiteen arvioimiselle ei olla tekemässä. Luomamme laadullinen kriteeristö on omissa puitteissaan merkittävä ja uusi avaus niin Suomessa kuin maailmallakin. Kriteeristö ei ole varmasti koskaan kiistaton ja täysin valmis. Tarkoitus on kuitenkin tuoda keskusteluun enemmän asiapohjaisia argumentteja muutakin kuin mututuntumaa. Haluamme tuoda taiteellisen toiminnan arvon tieteellisen toiminnan rinnalle omin kriteerein. Olemme tehneet kehitystyötä tiivissä vuorovaikutuksessa kansallisten ja kansainvälisten kumppaneiden kanssa avoimesti ja läpinäkyvästi. Keskustelu on avattu. Jatkukoon se laajasti ja tuottavasti.